oon ymmärtänyt, että jos sulla on liian keltainen meikkivoide, niin riittää, että sä miksaat siihen jotain violettiin taittavaa tai ihan puhdasta violettia poskipunaa, niin sä saat siitä itselle sopivan sävy. Tää meikkivoide, mikä on tässä kämmenellä, on todella hyvä, mutta tää sävy on vähän liian keltaiseen taittava, niin katsotaan, jos mä saan tästä mulle sopivan sävyn tällä tekniikalla. Eli tältä näyttää alkuperäinen sävy. Hyvin keltainen. Ja nyt mä yritän miettiä kumpaa. Mä laitan tätä V7, kun tää on ihan tämmöstä puhdasta violettia, niin mä pistän tätä nyt ihan vähän tänne sekaan. Ihan siis muutama tämmönen täplä riittää. Mä blendaan tän ensin sormin ja katon, että muuttuuks tää sävy. Siis voiko olla? Voiko ihan oikeasti olla? Ilmeisesti mä vielä siveltimellä laitan tän paikalleen. Siis musta tuntuu, että tää on jotain taikuutta. Siis ihan oikeesti. Kyllä mä niinku videolta näin, että tää tekniikka oikeasti toimii, mutta en tiedä. En mä tiedä, mitä mä ajattelin. Mä haluan tässä ottaa vielä sillä lailla, että mikäli sulta ei löydy tommosta puhdasta violettista poskipunaa, että käykö esimerkiksi tämmönen, mikä on vähän tämmönen pinkin liila tai jopa pinkki. Pistän ihan vähän. Tää on sitten paljon pigmenttisempää, joten mä pistän tätä nyt pikkusen vähemmän. Ehkä ainoa asia, mitä mä tässä meikkivinkissä mietin, on se, että muuttaako toi poskipuna ton meikkivoiteen koostumusta ja kuinka paljon, mutta ehkä se ero ei ole niin suuri, kun ei tota poskipunaakaan tullut loppupeleissä ihan hirveän paljon. Tää tuntuu todella jännältä. Voin siis todellakin suositella tätä kikkaa, koska tää todellakin toimii. Ja tää on todella hyvä, että mä testasin tätä, koska muuten tämmöiset meikkivoiteet, jotka on ihan liian keltaisia mulle, jäi helpommin käyttämättä. Mut nyt näillekin pystyy antamaan paremmin mahdollisuuden. Mä koitan vähän vertailla näiden meikkivoiteen värin lopputulosta, niin musta tuntuu, että tykkään ihan hitusen enemmän tästä, minkä sekaan mä laitoin tätä ihan puhdasta liilaa poskipunaa. Ja tässäkin huomiona, aloittakaa pienellä määrällä, koska nyt tää on ihan tämmöstä vaaleanpunasta.